Jeshua ilmestyy Torassa. Tämän viikon Tora-osa on vajetse, joka tarkoittaa lähti. Jumala kutsuu laumansa kääntymään takaisin hänen ikivanhoille poluilleen. Tämän opetussarjan ja sen suomentamisen tarkoitus on näyttää tietä ensisijaisesti minun kansalleni, romaneille, jotka itse asiassa ovat Jumalan oma kansa. Tietenkin tämä sanoma kuuluu jokaiselle, joka haluaa kuulla Jumalan laumaan. Koska Jumala on kutsunut minut tähän tehtävään, olen valmis tottelemaan ja tekemään hänen tahtonsa mukaan. Se, joka kuulee ja tottelee, sen Herra siunaa ja varjelee omanaan. Sarja Jeshua ilmestyy Torassa on tehty Shabbat Shalom Raamatun opetussarjan pohjalta. Lisää tietoa saat videon ohjekentässä. Sillä Sionista lähtee opetus, Jerusalemista Herran sana. Vajetse on yksi Toran kiehtovimmista tekstikohdista. Se on samalla kirjallinen mestariteos, jossa pääsemme osallistumaan muun muassa erittäin tärkeään historialliseen tietoon, esimerkiksi siihen, miten Israelin 12 heimoa syntyi. Tämä huolellisesti kirjoitettu teksti kertoo, kuinka Jaakob, mestaripettäjä, lopulta itse joutui Laabanin petoksen uhriksi. Lopulta hän kuitenkin näkee, kuinka kaikkivaltias Jumala puuttuu asiaan ja varmistaa, että myös Laaban saa niittää, mitä hän kylvi. Ainakin 3 kertaa tämän viikon tekstiosassa kohtaamme mielenkiintoisia kuvia Messiaasta. Katsomme tärkemmin 3 erilaista käsitettä, joilla on tärkeä rooli Jeesuan elämässä ja toiminnassa. Ne ovat tikapuut, enkelit, kaivo. Tämän viikon Tora-osa alkaa sillä, että Jaakob lähtee pois Kaananin maasta. Hän pakenee veljensä Eesaun vihaa. Hän on matkalla Mesopotamiaan. Kun hän pysähtyy saadakseen kipeästi kaivattua yölepua ja unta, Herra ilmestyy hänelle profeetallisessa unessa. Hän näki suuret tikkaat pystytettynä taivaan ja maan välillä, ja Jumalan enkelit kulkivat niitä ylös ja alas. Kaiken tämän keskellä hän saa nähdä, kuinka Herra seisoo hänen luonaan ja vakuuttaa Jaakobille, että hän on oleva hänen kanssaan matkalla. Lisäksi hänelle kerrottiin, että liitto, jonka Herra teki Jaakobin esi-isien kanssa, oli myös hänen. Jumala tiesi, että tämä oli juuri se, mitä Jaakobin tarvitsi kuulla, koska hän pakeni kaikkea, mitä oli tapahtunut Eesaun kanssa. Hänen oli tärkeää saada vahvistus, että hänen isänsä Iisak oli oikeassa, kun hän antoi esikoisuuden hänelle eikä vanhemmalle veljelleen. Herra toistaa perheliiton perinnön Jaakobille Mooseksen kirjassa, luvussa 28:13-15. Jaakobille oli myös pitkä ja vaarallinen matka edessään, ja hän saattoi olla huolissaan kaikista rosvoista ja villieläimistä, joita hän oli vaarassa tavata. Mutta Herra vakuutti tuovansa hänet turvallisesti takaisin Kanaanin maahan. Katso, minä olen sinun kanssasi, ja varjelen sinua kaikkialla, missä kuljet. Minä tuon sinut takaisin tähän maahan, sillä minä en jätä sinua, vaan minä toteutan sen, minkä olen sinulle puhunut. Vaikka Jaakob ei itse saanutkaan kiivetä tikkaita, hän ymmärsi, että tämä oli polku, joka johti suoraan taivaan Jumalan luo. Hän näki, että enkeleitä kiipesi tikapuilla. Ne eivät olleet pahan enkeleitä, vaan nämä olivat Jumalan itsensä lähettämiä enkeleitä. Hän näki myös, että askelmien kautta päästiin kosketuksiin Jumalan kanssa. Aluksi Jaakobin valtasi pelko. Mutta Jumala teki hänelle selväksi, ettei hänen tarvinnut pelätä. Jumala kertoi Jaakobille, että hän oli hänen rinnallaan ja että hän oli myös hänen ystävänsä ja suojelijansa. Sen, että Jumala on ihmisten ulottuvilla, näemme myös Johanneksen evankeliumin ensimmäisessä luvussa, jossa kerrotaan Natanaelista, joka istui viikunapuun alla. Tiedämme, että toisen temppelin aikana rabbi jostain syystä usein istuivat ja opettivat viikunapuiden alla,
että heidän oppilansakin istuvat siellä tutkimassa Toraa. Luultavasti siinä tilanteessa Jeesus näki Natanaelin istumassa viikunapuun alla. Heidän välillään käyneen keskustelun perusteella vaikuttaa siltä, että Natanael opiskeli tuon viikon Toraosaa, vai etse. On tärkeää huomata, mitä Jeesus sanoi Natanaelille, kun tämä tunnusti uskonsa, että Jeesus oli Messias. Jeesus sanoi seuraavasti: totisesti, totisesti minä sanon teille, te saatte nähdä taivaan avoinna ja Jumalan enkelien nousevan ylös ja laskeutuvan alas ihmisen pojan yllä. Tässä Jeesus väittää olevansa nuo tikkaat, joilla voi tulla kosketuksiin Jumalan kanssa. Myöhemmin hän esittää samanlaisen lausunnon Johanneksen evankeliumissa 14 ja 6. Minä olen tie, totuus ja elämä. Ei kukaan tule isän luo muuten kuin minun kauttani. Jaakobin unen kautta voimme nähdä, että taivas on meidän ihmisten saatavilla, mutta tietyin rajoituksin. Se on rajoitettu siinä määrin, että sen on tapahduttava Jumalan ehdoilla. Tie Herran luo avautuu Messian kautta, joka on suurempi kuin enkelit, hebrealaiskirja 1:4-14. Näemme, että Jeesus viittasi tämän viikon Toraosan vajetse, kun hän oli antamassa lausuntoa itsestään. Tämä tekstin osa auttaa meitä myös määrittämään, mihin aikaan vuodesta tämä tapahtui. Koska Johanneksen evankeliumi kertoo meille, kuinka Johannes kastaja saarnasi parannuksen sanomaa, niin voimme arvioida, että Jeesuan palvelus alkoi luultavasti elokuun lopulla tai syyskuun alussa, Tesuvan, Rosh Hashanan ja Jom Kippurin yhteydessä, jotka ovat ne päivät hebrealaisessa kalenterissa, jotka korostaa katumusta ja parannusta. Lisäksi voimme lukea Luukkaan evankeliumissa luku 4:14-30, että kun Jeesua opetti synagogassa kotikaupungissa Nasaretissa, niin hän luki viikon Haftara-tekstistä. Juuri tänä sapattina teksti on otettu Jesajan luvusta 61. Tämä sattui olemaan teksti, joka luettiin viikkoa ennen Rosh Hashanaa. Toraosa vajetse saattoi siis hyvinkin olla sama teksti, jota luettiin suunnilleen saman aikaan vuodesta kuin meidän nykykalenterissamme, eli loka- tai marraskuussa. On kuitenkin huomattava, että toisen temppelin kauden lopussa Toraa luettiin luultavasti 3,5 vuotta, eikä nykyisen yksivuotisen syklin mukaan. Jos Jeesus on elävä Tora, niin ei ole mahdotonta, että Jeesuan toiminta on saattanut alkaa juuri silloin, kun uusi Toran opiskelukierros ensimmäisestä Mooseksen kirjasta alkoi. Torassa ei ole paljon tietoa enkeleistä. Saamamme tieto asiasta tiivistetään parhaiten JPS-torakommenteissa, Genesis sivu 383, jossa sanotaan: heidän ainoa tehtävänsä on olla Jumalan sanan saattajia ja suorittaa hänen erikoisia tehtäviä. Tämä yhteenveto sopii hyvin yhteen hebrealaiskirjeen kanssa, jossa sanotaan, että enkelit ovat palvelevia henkiä, palvelukseen lähetettyjä niitä varten, jotka saavat periä pelastuksen. Hebrealaiskirja 1:14. Korostetaan sitä, että enkelit on lähetetty palvelemaan, minkä he selvästi tekivät Jaakobin unessa. Uudessa testamentissa saamme paljon tietoa enkeleistä, mutta tässä yhteydessä huomioimme vain, että heidät lähetettiin palvelemaan Messiasta. Aivan kuten enkeleillä oli tärkeä rooli Jaakobin elämässä, oli heillä myös erittäin tärkeä rooli Jeesuan elämässä. Sekä Jaakob että Jeesua olivat osa Jumalan iankaikkista suunnitelmaa, ja tästä syystä he olivat molemmat erityisellä tavalla alttiina saatanan hyökkäyksille, hänen joka tekee kaikkensa estääkseen Jumalan suunnitelman. Hänen hyökkäyksensä ovat täysin turhia, koska taivaalliset joukot ovat aina paikalla toteuttamassa Jumalan suunnitelmaa ja katsomassa, että kaikki hänen vihollisensa voitetaan ja hänen rakkaansa elävät turvassa. Katsotaan nyt hieman lähemmin kaivoja, jotka mainitaan silloin tällöin patriarkien elämän yhteydessä.
Olemme nähneet, että Tora viittaa tarinaan siitä, kuinka Abraham kaivoi kaivoja, jotka filistealaiset sitten täyttivät umpeen ja jotka Iisak kaivoi uudelleen esiin. Katso 1. Mooseksen kirja 26, jakeet 15-25. Miksi tämä tapahtuma tallennettiin? Siksi, koska se liittyy kaivoihin. Lisäksi voimme lukea, kuinka tärkeä rooli eräillä tietyillä kaivoilla oli tarinassa, jossa Abrahamin palvelija etsi Iisakille vaimoa. Miksi kaivon yksityiskohdat mainitaan tekstissä? Varmasti Jumala olisi voinut keksiä monia muita tapoja Abrahamin palvelijalle saadakseen yhteys Rebekkaan. Tai tarina olisi voinut yksinkertaisesti jättää pois kaivon yksityiskohdat. Mutta se ei tee sitä. Kaivolla on siis tärkeä rooli tarinassa. Mutta miksi? Luimme myös, että Jaakob tapasi tulevan vaimonsa kaivolla. Ehkä se oli itse asiassa sama kaivo. Tämäkin tapaaminen olisi voitu järjestää toisin, eikä kaivon yksityiskohtia olisi tarvinnut olla tarinassa ollenkaan. Voisiko olla, että Herra haluaisi maalata hengellisen kuvan näissä ja muissa tapahtumissa, joissa kuvataan kaivoja? Osoittavatko kaivot johonkin hengelliseen totuuteen, joka meidän pitäisi nähdä? Hengellisten totuuksien etsiminen todellisista esineistä voi sisältää hankalan tulkintamenettelyn. Joskus joutuu yksinkertaisesti kyseenalaistamaan, pitäisikö tällaisia tulkintoja tehdä ollenkaan. Mutta voimme sanoa tämän. Ehkä Herra on antanut meille luvan käyttää kaivoja hengellisen totuuden havainnollistamiseen sen sijaan, että sanoisimme, että kaivoja on ehdottomasti tutkittava tavalla tai toisella. Näin toimimalla seisomme turvallisemmalla tulkintapohjalla. Jos kaivo voi siis havainnollistaa hengellistä totuutta, niin mikä se voisi sitten olla? Rabbit ovat antaneet meille joitakin vastauksia tähän kysymykseen. Rabbi Munk, joka tunsi hyvin muinaisten rabbien ajatukset, antaa meille seuraavan mahdollisen selityksen ja johdattaa meidät kiehtovalle polulle. Hän uskoo, että Tora haluaa näyttää meille, että vesi on puhtauden ja hedelmällisyyden symboli. Toisessa paikassa tämä oppinut rabbi kirjoittaa, Raamatussa usein mainittu vesikaivo edustaa puhtauden ja hedelmällisyyden lähdettä. Profeetta Jeremia menee niin pitkälle, että hän käyttää sitä kuvana Herrasta. He ovat hylänneet minut, elävän veden lähteen, ja tehneet itselleen kurjia kaivoja, jotka eivät pidä vettä. Jeremia 2, jae 13. Kaivot kaivettiin yleensä maahan, jotta yletyttäisiin pohjavesivirtaan käsiksi. Tätä vesivirtausta kutsuttiin eläväksi vedeksi, vastakohtana kuolleelle vedelle, joka on yleensä vesisäiliöissä tai vesistöissä, joissa vesi ei liikkunut. Juokseva vesi on puhdasta vettä, koska se kantaa tarpeeksi happea tehdäkseen vedestä terveen. Tästä syystä juutalaisuudessa käytetään juoksevaa vettä, kun ihminen kastetaan. Se ei ole niin, että veteen upotukseen katsotaan puhdistavan ketään fyysisesti. Pikemminkin se on symbolinen teko, joka haluaa ilmaista hengellistä puhtautta kastetun henkilön sisimmässä. Paikka, jossa kaste suoritetaan, kutsutaan nimellä mikve. Herra itse kutsuu itseään nimellä mikve Jeremian kirjassa luvussa 17 ja 13. Mitä se tarkoittaa? Sana mikve tarkoittaa kirjaimellisesti kokoontumispaikka, kuten lähde, johon kokoontuu elävää vettä. Se liittyy myös läheisesti sanaan tikva, joka tarkoittaa toivoa. Munkin lainauksen mukaan näemme, että Jeremia 2.13 viittaa Jumalaan elävän veden lähteenä. Nämä kaksi tekstiä on yhdistettävä, jotta voimme ymmärtää tekstin täydellisesti. Näyttää siltä, että profeetta haluaa sanoa, että Herra itse on kuin lähde tai kaivo Israelille. Hän on sekä mikve että tikva Israelille, eli puhdistavan elämän veden lähde. Se, joka antaa toivoa saastuneelle Israelille, jos Israel vain antaa itsensä upottautua häneen.
Ei ole sattumaa, että Jeesua pysähtyi juomaan vettä Jaakobin kaivalle Syykarissa. Lue Johanneksen evankeliumi luku 4, jakeet 1-42. Kun hän pyysi samarialaiselta naiselta vettä kaivosta, antoi hän hämmästyttävän lausunnon. Hän käytti hyväkseen tätä tapaamista kaivalla ja antoi syvän hengellisen opetuksen. Hän sanoi naiselle, jos sinä tuntisit Jumalan lahjan ja hänet, joka sanoi sinulle, anna minulle juotavaa, niin sinä pyytäisit häneltä ja hän antaisi sinulle elävää vettä. Jokainen, joka juo tätä vettä, tulee uudelleen janoiseksi. Mutta joka juo sitä vettä, jota minä hänelle annan, sille ei ikinä tule jano. Siitä vedestä, jonka minä annan, tulee hänestä lähde, joka kumpuaa iankaikkiseen elämään. Tässä tekstissä Jeesus ottaa esille kaksi ajatusta, joita olemme jo käsitelleet, että kaivo on puhdistumisen ja hedelmällisyyden paikka, josta myös Jeremia antaa kuvan, että Jumala on elävän veden lähde, josta jokainen voi nauttia, jos he vain upottautuvat häneen. Tässä Jeesus keskittää molemmat nämä kuvat itseensä ja väittää olevansa puhdistava lähde, elävän veden lähde, josta kaikki, jotka tulevat hänen luokseen, voivat nauttia. Toisin sanoen, Jeesus käyttää kaivon käsitettä ja myös todellista kaivoa kertoakseen meille, että hän on elämän veden lähde ja hän on se Israelin mikve, josta Jeremia kirjoitti. Vielä erässä toisessa yhteydessä puhutaan Johanneksen evankeliumissa tuosta elävästä vedestä, mikä on yhtä osuva. Tällä kertaa mainittu tapahtuma sijoittuu venenkaatamisseremoniaan Sukkotin, eli lehtimajan juhlan aikana, jolloin Jeesus seisoi väkijoukon edessä ja sanoi seuraavasti. Juhlan viimeisenä suurena päivänä Jeesus nousi seisomaan ja huusi, jos jonkun on jano, tulkoon minun luokseni ja juokoon. Joka uskoo minuun, niin kuin Raamatussa sanotaan, hänen sisimmästään juoksevat elävän veden virrat. Messias puhuu suoraan ja selkeästi, että hän on sekä elävän veden lähde että Israelin toivo. Hän on Israelin elävä mikve, jonne jokainen, joka niin haluaa, voi tulla ja kokea puhdistumisen ja saada todellisen elämän, jonka voi saada vain henkilökohtaisella suhteella Israelin mikven eli Messian kanssa.